Ei ole vielä ihan kaikki auki. Ja lähti.
Mites tuntuu täällä? Lämpimältä. Mä joudun ojentaa vähän väliä, että vähän tota happot lähtee irti sieltä. Sitten tota, pyritään pääsemään sieltä, mistä me tultiin, eli tuolta välistä. Eli ei mennä tonne, vaan mennään sellainen talon, siitä talon välistä ja sitten sieltä jatketaan se toiselle puolelle. Niin tehdään. Sä löysit mestan.
fucking red and black. Thank you.